No niin, rauhaa kaikille pitkästä aikaa. Tässä on nyt ollut vähän taistelua, kun ei niitä viti liikaa mainostaa, mutta kaikenlaista auto-ihmeellisiä kolaria ja sitten auton kanssa olla ongelmia ja taloudellisia vaikeuksia ja suoria hyökkäyksiä ja tämmöistä. Mutta samaan aikaan Jumala on kyllä toiminut tosi väkevästi ja mä uskon, että rupeaa tapahtumaan vielä suurempia ja ihmeellisempiä asioita. Ja tosiaan, niin muuten tästä näin asiasta halusinkin puhua, että Jumala antaa enkeleilleen käskyn varjella sinua kaikilla teilläsi. Ja sitten halusin tästä asiasta puhua, jotenkin nousi mieleen, että kun Jumalalla on enkeleitä ja hänellä on taivaallista sotajoukkoa, niin kuin silloin kun Elisakin pyysi Jumalaa avaamaan palvelijansa silmät, niin siellä vuorilla seisoo taivaallinen sotajoukko, Jumalan armeija. Niin nytkin Jumala pitää huolta kaikesta. Ja niin kuin psalmi 9.1 sanoo, että hän antaa enkeleilleen käskyn varjella sinua kaikilla teillesi. Niin mä oon huomannut niin monta kertaa. Ja tämä maailma nyt, kun ajatellaan joskus, niin kun otetaan esimerkiksi liikenteessä, niin on kaksi valtakuntaa. Valkeuden valtakunta, Jumalan valtakunta ja sitten ilmavallan hallitsijan alueet. Ja missä hän hallitsee, hän hallitsee niissä, jotka ei ole Kristuksen omia. Ja meidän pitää ymmärtää, että joka paikassa tämä maailma on saatanan vallassa. Vaikka Jeesus on voittanut, mutta me valloitamme tätä maailmaa Kristuksella. Ja se on koko ajan hengellinen taistelu meidän elämässä tietystä alueista, synnissä, kaikissa meidän valinnoissa jatkuvasti, jopa tuolla liikenteessä. Niin vihollinen voi käskyttää omiansa sillä lailla, että ne, jotka on pimeydessä, ei ole vielä valkeus, ne vaeltaa tämän maailman Jumalan lapsina. Tämä on hyvin tärkeä asia, vaikka nyt on humanismia paljon. Ja me rakastetaan, niin kuin Jeesuskin, niin on Jumala maailmaa rakastanut, että antoi ainokaisen poikansa. Jeesus jätti kirkkauden ja tuli tänne ihmiseksi. Jeesus tuli tänne pimeyden keskelle. Ja hän oli ensimmäinen. Hän oli toinen Aadam. Ensimmäinen Aadam veti ihmiskunnan syntiin. Toinen Aadam, Jeesus Kristus, tekee meistä hengellisiä ihmisiä. Uudesti syntymässä. Hänen verensä sovittaa meidän syntimme. Ja hänen ylösnousemuksensa. Hän nousi ylös. Pyhä Henki nosti hänet ylös. Isä nosti hänet ylös. Ja samoin mekin. Meillä on ylösnousemus. Jeesus sanoi, kun hän herätti Lasaruksen kuolesta, että minä olen ylösnousemus ja elämä. Juutalaiset ajattelevat, että he ymmärsivät ylösnousemuksen tapahtuvan maailman lopussa. Mutta Jeesus sanoi, että hän on ylösnousemus ja elämä. Ja niin kuin Jeesus tulee hakemaan seurakuntansa, hän on ylösnousemus ja elämä. Ja Kristuksessa kuolleet nousevat ylös ensin. Ja sitten meidät, jotka olemme jääneet tänne, me muutumme ja saamme nousta. Meidät temmataan taivaaseen. Meidät temmataan pilvissä Herraa kohtaamaan ja sitten me mennään karitsahäihin. Mutta täällä on tämä taistelu. Täällä on tämä taistelu. Ja sinä olet Jumalan valoja. Sinä kannat Jumalan kirkkautta. Sinä kannat Jumalaa itsessäsi. Eli Uuden liiton temppeli olemme me uskovat. Ja tämä aika, missä me nyt ollaan Suomessakin, niin on semmoista taisteluaikaa. Mutta tehdään selvä pesäero ja oikein sanotaan Jumalalle, että me halutaan erottautua. Eli se ekleesia-sana, seurakuntaa tarkoittaa sanaa, erottautua maailmasta. Siis me voimme olla maailmassa, mutta meidän pitää koko ajan varoa sitä, että niin kuin Israelin kansakin haikaili sinne Egyptiin, että meidän elämäämme ei tulisi asioita, jotka ovat Egyptistä, jotka ovat maailmasta, jotka pääsevät viemään meidän ilomme, jotka pääsevät varastamaan meidän rauhamme, jotka pääsevät sitomaan meitä tämän maailman Jumalaan. Eli
uskovakin voi olla sidoksissa, niin kuin tähän maailmaan rakastuneena jätti minut teemassa, niin meillä on taistelu ja meillä ei ole varaa semmoiseen niin kuin kevyeen kristinuskoon. Meillä ei ole varaa uskonnollisuuteen, vaan meidän pitää vaeltaa hengessä. Muuten me emme ole viisaiden neitsyiden kaltaisia, jotenka lamppu palaa. Niin rukoillaan tässä nyt lopussa, että mä en tee niin pitkiä videoita, mutta mä pitäin myöhemmin tästä, olisi voinut puhua vaikka tunnin kaksi. Mutta rukoilen nyt niiden puolesta, jotka, ja muistakaa minua rukouksen, koska minä olen heikko. Minä tarvitsen Jumalan voimaa. Me emme kukaan ole mitään ilman Jumalan voimaa. Niin sinä tarvitset Jumalan voimaa, niin mä rukoilen nyt, että Herran pyhä henki koskettaa sinua. Avaa sinä sydämesi ja luovu kaikesta tämän maailman Jumalasta. Luovu kaikesta vihollisen toiminnasta elämässäsi. Pyydä Jumalaa paljastamaan ja pyydä Jumalaa vapauttamaan sinut. Vapauttamaan sinut kaikesta pimeydestä. Sinä voit kirkastettuna kulkea kohti taivasta Jeesuksen nimessä. Kiitos isä Jeesuksen nimestä. Kosketat, Herra, tällä hetkellä. Kiitos, Jeesus. Jos on sairauksiakin, niin paranna, Herra, tällä hetkellä, Herra. Ja kiitos, että uskovat haluavat luovuttaa, Herra, elämänsä kokonaan sinulle. He eivät halua pitää mitään osa-alueita. Tämä on nyt mun alue ja toi on sun. Vaikka me niin helposti halutaan lihas niin tehdä, niin Herra, me halutaan antaa kaikki osa-alueet sulle, Herra. Kiitos, Herra. Sinä olet meidät ostanut ja lunastanut ja meissä on pyhänen sinet ja me olemme sinun omiasi. Ja me emme halua olla missään tekemisissä tämän maailman Jumalan kanssa muuta kuin ajamme sen ulos. Ja ajamme riivaajat ulos ja paramme sairaita ja tuomme Jumalan valtakuntaa aina sinne, mihinkä liikumme ja menemme ja olemme. Isä, ja mä luen vielä Herran siunauksen. Herra siunakkoon meitä ja Herra varjelkoon meitä ja Herra valistakoon kasvonsa meille. Herra kääntäköön kasvonsa meidän puolemme ja antakoon meille rauhan. Isän, pojan ja pyhän hengen nimessä. Ole siunattu. Muista minuakin rukouksia. Aamen.